Meillä Memphis Campissa syödään paljon erilaisia hampurilaisia sekä myös muita herkullisia annoksia, kuten Memphis Ankka, joka tehdään suuviden menetelmällä eli matalalämpökypsennyksellä ja on yksi suosituimmista annoksista Memphis Campissa. Tervetuloa herkuttelemaan! Meiltä löytyy monta erittäin kesäistä raikasta juomaa, muun muassa tämä meidän kirsikka ananas mojito, mikä on alkoholiton, mikä on äärimmäisen suosittu. Ja se on yksi mun lemppareista. Siihen tulee muun muassa meidän itse tehtyä kirsikkamelvaa, sitten tulee sokerilientä, limemehua ja sitten bitterlemonia ja ananasta ja viimeisellä sitten kans meidän tuoretta minttua. Meillä on täällä Memphis Campissa aivan mahtava meno ja hurja meininki. Tervetuloa viihtymään meidän kanssa!